Tää oli legit crazy video. Mä stalkkasin perhettä ja kidnappasin mun kaverin. Ja joo, tulkaa katto. Mä en oo siis ostanut Robloxiin tähän Brookhaveniin mitään. Joten joo, mulla ei oo mitään hienoja juttuja tähän. Siellä! Tuu sisään! Tuu sisään! Sun pitää tulla sisään. No menen joku muu sitten. Ihan sama. Aina totta kai me tarvitaan kämppä. Mikä voisi olla sellainen hirveän kämänen kämppä. Tää joku niin kämänen kuin olla. Mä itten talolla. Mä menen itten taloon ottaa niitä. Okei, vähäks ne on tyhmiä? Vähäks ne on jo tyhmiä? Mihin mä menen? Mä pistän joku animaation täältä. Noi. Nyt mun vaan pitää ottaa niitä. Tää on kauhupeli. Moi äiti! Okei. Mä kidnappaan ne nyt. Mä oikein kidnappaan äkkiä. Ota se mun pyyntö vastaan. Tuu nyt. Okei, nyt voiko ihmetellä näkiks noin mut vai ei? Koska kyllä ne selvästi näki mut äsken. Joten nää on vaan vajaita vissiin. Oh my god! Oh my god! Mitä mä nyt teen? Mä haluun lähteekään. Okei, annaks mä vaan niitten olla? Ei, se tulee. Come on, et sä voi nyt vaan luovuttaa. Mun pitää kippaa molemmat jotenkin. Joo, no niin, ihan sama. Mä näen sen tähdet. What? Oh my god. Venä hetki, venä. Avaa se ovi, avaa ovi. Sä voit vaan avaa sen oven vajaa älyn. Tuu mun kyytiin. Onks toi poliisi? No oikeesti. Mitä? Petkinen, onks tää? On. Mä kidnappaan hänet. Mua kiinnostaa. Tänne. Misklik. Huomaan. Noniin. Siinä. Noniin. Oot sielläkö? Mene nyt sinne kyytiin. Näillä tuu. Että te pääsee. Noniin, mihin mä nyt vien? Mä vien sut lentokentälle. Noniin. Let's go. Se oli siinä. Tykää ja tilaa.